Huomenta. Huomenta. Nyt lähdetään kohta töihin. Isi lähtee töihin ja sinä jäät tänne touhuun. Niin. Joo. Aamun toimia tässä ja vähän aamupalloja, kahvia ja sitten lähdetään töihin. Pysyykin siellä odottaa jo. Katsotaan vähän tässä juttuja. Minun piti näyttää, niin piti näyttää tuo siippo. Siinä on nyt ihan niinku kalamiehen siippo. Onko mei? Joo, ja sittenpä lähdettekin töihin ajelemaan. Minä lähden yleensä tässä 8 pintaa pikkusen yli ajelemaan. Ja tästä on semmonen 50 kilometriä vielä vele ja yleensä sinne 9 nurkilla pikkusen ennen on siinä työpaikalla. Liikehän aki ja vasta 10:00, että siinä sitten ensimmäisenä, mitä minä tien, niin katon tillakset läpi, mitä on tullut eilisen illan aikana. Minä nyt tähän esimerkiksi niin tämän päivän iltaan asti on niin ilmaiset toimituskulut, niin siinä yleensä tullut tillaksessa silloin puusti, että paljon on niitä tillaksia, niin niitä ruppee sitten aamulla siinä läpi käymään ja vähän kerrällään ja ennen kuin liike sitten agia. Ja sitten kun liike agia, niin no nythän tosiaan metäisyys kaas alkanut, että minähän en nyt metäisyyspuolta hoida, että minun pomo sitten hoittaa sitä metäisyyspuolta, panosmyynnin sun muut ja minä hoitelen siinä sitten sitä kalapuolta ja kalapuolen asiakkaita ja näin poispäin ja sillä lailla. Ja tämmönen tämä on tämä huomu mulla aina ja huomenna sitten tuossa on tuo kalastuspäivä ja huomenna on sitten koskelle. Minä menen yhdelle koskelle huomisessa kalua ja tänä puolilta päivä alkaa mulla lupaa ja kestää puolille öin, että siinä on aikaa, mutta eipä sillä niää kyllä, että varmaan ne 10 asti, 9-10 asti näkyy ja sittenhän se ruppaa jo sen verran hämärtämään, niin ei oikein kamerastakaan ennen sitten ne mitään. Semmoista ohjelmaa, tai mitä ohjelmaa tässä nyt muuta on syksyn aikaa sitten, niin sitten on merikarvilla tuossa Eomerillä on kauppiaspäivät ensi kuussa ja puolen kuun kieppellä joskus moneskohan päivä 17 tai 19 päivä niihin päivään. Niillä kieppele oli lähde tuossa merikarvialle ja siellä kalastellaan ja katsotaan vähän uutuuksia sun muita, että mitä on talavelle tulossa sun muille ja ajankohille ja niitä läpi ja kalastustahan se sitten muuten on siellä näin nikkäästi. Ja tämmöstä ohjelmata luvassa. Ja ei siinä kun mennä, että tämä kalastusala on semmonen, että kalastusalalla työskentely semmonen, että jokainen päivä on vähän erilainen. Että ikinä ei oo. Aina on vähän eri juttuja ja hommia, että vaihtellaan niin paljon. Mutta kuitenkin niin pian asia, että saa niinku sen harrastuksen parissa olla, niin se on tärkeä juttu. Mutta ei, tässä minä jatkan matkaa töihin ja palauttaa asiaa ja heti tien kysymys vastaisi videon, kun tullaan semmonen rako, että on aika hektistä tämä
päivät on aika hektisiä, että kotti, kun illalla tulee kotti, niin siinä on sitten perheen parissa vaavan kanssa esitouhuta vähän siinä aina kun töistä tulee ja tota häirikkästi, että perheelle pitää siinä antaa sitä aikaa ja tuota ja mullahan monesti sitten vaava kun ruppee tuossa joskus 8 aikoihin nukkumaan, niin silloinhan minä illasta joskus käyn iltapistoja lyhyviä, ne on semmosia tunnin pistoja. Eihän se illasta kun ruppee jo niin aikaisin tosiaan hämärtämään, niin tunnin puolentoista pistoja on aina siihen kerran materiaalia, mitä nyt sitä suopi, että ja näin, että niin kuin vappa-aikana, niin silloin vappa-aikana, kun minä kalastan, niin ne on aika lyhyviä semmosia pistoja, ja sitten työtöissä, niin työn puolesta sitten kun käyn kalassa, niin silloin tullut niin koko päivä on niin aikaa kerätä sitä materiaalia. Ja näin nikkästi. Mutta eipä tässä tämän kummasempia kuin hyvää päivänjatkoa kaikille ja jatketaan hommaa.